Ja kasaplankkoja, kuten täältä näkyy, niin siinä on toi turbaanimainen itusilmuaihio, kukintoaihio, ja nää on tämmösiä, miten se nyt sanos, aika mukavan kokoisia. Saisihan ne tietysti vähän isompia olla, mutta onhan nämä huomattavasti isompia kuin viime vuonna, että katsotaan sitten, kun on kuorittu, niin työntömitalla miten isoja nämä on. Ja tautsi joo, että se väli häleivitti elämää taata. Häjät helsii, hisii, väilen vuokis kakiskyy, eli vettisty näin jäädä. Vai jos se on jäävut, että se on nähty, että se on lisuti. Tässä oli heikki, että se lykkät liiku. Että ne on tumme, että ne on siinä obrut, näet niin vyhden ei kyllä ikään, että se ei saa vaikka kukin obrut. Häjään vettiin esi suukisiin, väilen vuokis. Lähtevät liikkeelle. Onko täällä apuna sporre vai mikään? No niin, vauhtia, lähetäpä hitaasti majesteettisesti lipumaan. Ja kuka siellä? Ramses! Siellä missä tapahtuu on aina. Mutta sitten toista tärkeätä veijaria. Toinen kynsilaukkakissa Bruur Poliver on täällä. Polli! Lähetään kuorimaan kasaplankkoja ja turbaaneja. Tule! Ota Ramses mukaan. Pääsee vanha kissan hiekkalaatikko sitten uuteen käyttöön ja oikeuksiin, eli työvaihehan on aina, niitä on moninaisia tässä kynsilaukan kunnostuksessa, että semmoinen harjaantunut henkilö pystyy, sanotaan 3 tai 4, sanotaan 4 minuutissa on hyvä kunnostamaan. Tässä on yksi mallikappale kasaplankasta sitten. No niin, paljonkohan on kasaplankalla? Tää on ehkä, no tässä on aika monta tämän kokosta. Näähän paleltu tuossa keväällä ensimmäiset lehdet, että näitä oli maassa jonkin verran, mutta näyttäisi olevan tuommoinen, mitähän tää nyt olisi, aika tarkkaan 2,5 tuumaa. Elikkä senteissä 6,5 senttiä suurin piirtein tämän. Tai sitten pikkusen, vaikka tää saattaisi pikkusen kasvaa vielä, niin kuivatuksen ensimmäisenä päivänä ja sitten lehdet kuitenkin kutistaa, mutta onhan tämmönen 2¼ tuumaa jo ihan hyvä. Ihan hyvä. Lähti. Joo. No niin, sitten tää niputus tehdään tällä tavalla, vaan otetaan tämmöstä luonnonmukaista nyöriä. Ei mitään muovia eikä nippusiteitä, se tuo vähän antaa oudon vaikutelman. Meret on jo muovia täynnä ja muuta. Ja siinä on ensimmäinen puolisko. Ja sitten toinen tähän. Tämmönen vastinkimppu. Vedetään ihan reilusti kiinni. Ja tuolla lailla. Ja siinä on pikkusen kasaplankkaa. Turbaania ja eikö kuivamaa, ja siinä on ne jetset on parat. Vai mitä Poliver sanoo tähän? Ihan hyväksyvästi. On 2 erilaista kantaa kasaplankkaa. Toinen tuotu viime vuonna Vierosta, toinen jo viettänyt 2 vuotta täällä, ja kaikki menee lisäysmateriaaliksi syksyllä. Näistä saadaan semmonen 120 kynttä maahan. Ja tää on sit niinku tosi hyvä jo tässä vaiheessa niinku, että on tämän kokoisia tuota. Tähän pitää sitten pyrkiä lähivuosina, että saadaan tämä koko tällaiseksi kauttaaltaan rokanpolen kokosta raapia. Tämä laulu on nykyajan taiteilijoes. Oletteko kuullut ennen noet? Niitä nyt syntyy, kun sattela sieniä, joukos on suuri ja joukos on pieni, ja himputa, himputa, himpumpaa, tämä poka polkat aina rallattaa.